ルバーガイバーレッドボール。おいけまったわ。Keskipäivä kaikille. Täältä toivotellaan ja ihastellaan tätä Suomen suhteita. Jos sopii, niin etupenkkiä voitaisiin pikkusen hilata tänne sinne hiukan taaksepäin, jos vaan on hiukan mahdollista. Tai jotenkin niin, että saataisiin kuitenkin, koska meillä on täällä taistelijoita aika paljon tällä kentällä. Aseet on toki kylppiä, mutta kun aseet on rautaa, niin jos sellainen kalahtaa otsaa, niin tuntuu pahalta. Jos mahdollista, arvon markkinakansa. Kysymys on siis viikinkitaistelusta tai rautakautisesta taistelusta. Me voimme tässä simuloida väkemme kanssa, kuinka se olisi voinut käydä tämä tilanne. Meillä on nimittäin sellainen homma, että täällä on tänään markkinat, niin meillä on myös tänään täällä häät. Ai ai sentään, nyt on kuule semmoinen mahdollisuus, tässä on meille tuleva sulhanen. Antakaa nyt Herran Jumala hänellekin aplodeja. Hyvänen aika, Uuvilan komistus. On hänellä muuten Hämeessäkin sukujuuria, eikö ole? Kyllä, kyllä. Matti Kurki löytyy sieltä jostain sukuluettelosta, eikö niin? Pitää paikkaansa, mutta missä se morsian on, koska nyt vähän jo jännittää. No totta, totta. Vähän niitä kaikkia kiinnostaa tietää, minkälaista taimakaupa tästä syntyy. Joo, mä oon kuullut, että sinne on rantautunut joen varteen jo laiva hyvissä ajoin ja siellä valmistellaan morsianta tänne tuotavaksi. Kyllä, kyllä. Kyllä se nyt näyttää nyt siltä, että annetaan nyt morsiamellekin aplodeja. Hyvänen aika, kaunis morsia. Joo. Se on hyvä, valkoiset hampaat. Mikäs on morsiamme nimi? Aino. No Aino, totta kai meillä on Aino täällä. Kyllä. Helppo, kyllä meillä on nyt semmoset maailmankaupat. Meillä on siellä pantuna sahtia, on potkaa ja silakkaa ja kaikkea hyvää höystöä on tarjolla. Tänään on kunnon pidot ja niistä pidetään kiinni. Mä miten niin ero on? Sanotaan, että yksi riittää. Toista ei tarvita. Aha. Hetki hei. Minä näkijän katsoin. Minulla nyt tuntuu jotenkin oudolta tämä, mutta annan sinun päättää. Tämä on ihan taputeltu homma, ei tässä ole mitään. Hän pidetään ja suvut yhdistyy ja sillä sipuli. No kukas tämä kuva? On se merkillistä. Sitten tullaan jo heti hyvissä ajoin jo kuokkimaan. Mitä tämä tämmönen on? Pitäkää nyt mies sieltä loitolla. Ota nyt tämä mikrofoni. Joo, mä voin pitää tätä, joo, kiitos. Thank you.
kolmella partiikalla kiinni. Nimenomaan. Mitä tältä tuntuu vielä voittajissa? Ihan hyvä. Oikein mainiota. Otetaan varmaan